MindClubin ja vastaavan tyyliset kokoontumiset on hirveän tärkeitä. MindClub tuntuu oikein hyvältä ja mielenkiintoiselta verkostoitumistapahtumalta ja ehdottomasti kannattaa lähteä tänne. Kyllä se business aina tehdään face to face loppupeleissä. Throughout history, have great men sought world domination. Every one of them has failed. Until... Kaisari Berg on täällä! Me teemme tästä maailmasta paremman paikan. Meillä oli tosiaan Star Trek-elokuvaa. Kun tehtiin, niin tämmöinen 3-4 000 ihmisen yhteisö, mikä oli kansainvälinen ryhmä ihmisiä, jotka netin kautta osallistui tämän elokuvan tekemiseen ja siitä tiedottamiseen ja sen levittämiseen. Ja sen merkitys oli varsin iso koko elokuvalle. Millä tavalla? Me saatiin käyttöön semmoisia resursseja, mitä meillä ei olisi ollut ikinä mahdollisuutta tavallaan siitä lähtökohdasta, mistä me lähdettiin. Me lähdettiin siitä, että meillä ei about ollut yhtään mitään muuta kuin halu tehdä hyvä elokuva ja paljon intoa, mutta sitten kun lähdettiin palastelemaan sitä, että mitä me tarvitaan, todettiin, että tätä meillä ei ole, käännyttiin netin puoleen ja aika paljon siitä kamasta rupesi löytymään sieltä verkon kautta. Tämä on täydellinen suunnitelma! Takaa! Star Trek tuotettiin suhteellisen pienellä budjetilla. Millä tavalla businesspuoli on lähtenyt käyntiin sen jälkeen? No sanotaan, että firma on vielä pystyssä, niin eli ihan jees. Että eihän tämä mikään rahabisnes ole. Että se on, ollaan pystytty firma pystyyn ja itse me ollaan pystytty elättämään ja ollaan pystytty kehittämään seuraavaa leffaa. Kyllä niin kuin Star Trek vasta nyt pikkuhiljaa on niin kuin ruvennut muuttumaan niin sanotusti rahaksi, että me ollaan saatu levitysoikeudet Jenkkilään ja Englantiin suurimmista alueista. Ja katsotaan nyt, että miten menee myynti, mutta kyllä nekin rahat menee sitten vanhojen velkojen maksuun tai seuraavan leffan kehittelyyn. Joo, eli Iron Sky on siis musta skifi-komedia siitä, kuinka vuonna 1945 natsit lähti kuuhun ja kuinka vuonna 2018 on päättäneet tulla takaisin rytinällä. Eli aika paljon tehosten mättöä ja melkoisia visioita siinä on, mutta sen lisäksi siinä on ihan oikea niin kuin humaani tarina sen ympärilläkin. Anders Höglund, ert företag Mida Studios, hur skulle du beskriva det med några ord? En inspelningsstudio som sysslar med inspelningar. Utvecklar talanger, artister, band, plus vi har en fotograf i firman, så vi har också fototjänster. Vi har ingen produkt som vi kan göra själva och sen sälja till marknaden. Vi måste jobba med andra företag och vi har nu en idé om att starta ett musikproduktionscenter här i Vasa. Det innebär att vi ska få många företag, artister, eller kanske inte artister i första hand, utan producenter, låtskrivare och sånt i samma hus. Så att vi kan jobba tillsammans. Och för tillfället är det lite så att det finns någon liten studio här och där, men att inget egentligt samarbete. Tanken är att vi ska bygga en ny studio som är på internationell nivå så att vi kan ta artister från till exempel Sverige eller övriga Norden eller varifrån som helst. De ska känna sig att de kommer som hemma. De känner igen sig, det finns allting som behövs. Ingenting fattas. Vad tycker du om MindClub? MindClub är intressant, det är bra. Man kan komma hit, lära känna nya människor. Se vad andra företag sysslar med. Tack för det. Vi önskar er lycka till.